samaan aikaan. Kulmatötsien sisäpuolelta. Sulla on vaikka vähän pienempää uraa vielä sen kanssa. Hieno nostaa. Mennä vaan. Oikein hyvin kirsiä, pidä huoli, se laukkaa. Kantaa päät on alhaalla. Kantaa päät on alhaalla. Oikein riina ja laukka rullaa. Korjaa kerran vielä laukka. Nyt se menee oikeeta laukkaa. Vasen laukka vasempaan kierrokseen. Tulppa ei kovempaa. Siellä on oikein turvavauhti pienellä ponilla päällä. Anna ringon laukata. Kirja. Ja sama juttu laukassa, Klaus. Muista, että otat pidätteitä jatkuvasti, että se kevenee. Jännittää vaiheessa kantaa sitä revosta. Vaan pidäte rento. Ja kirsi laukkaa. Vasenta laukkaa, vasen pohje eteen ja laukkaa. Vielä tarkemmin kirsi. Paremmin taas käännöksestä se nosto. Niin nostatko ne muut sitten? Korjaa kirsi vielä laukkaa. Ota se käännöksestä taas vähän helpommin. Suoraan se lähtee taas helpommin siihen oikeeseen laukkaan. Eli teet niin, että sä nostat vaikka kulmasta sen laukaan. Silloin sä saat sen vasemman laukan helpommin. Oikein, pitää vielä pieni pätkä laukassa. Mä kun lyhennät taas ohjaa, muista, että kannat sen noin just kiristät ohjaa ja sitten nyrkki kiinni. Muista, että kannat se vähän vetää, niitä se aina salaa vähän nappaa sentin per kierros. 1, 2, sulla onkin 10 senttiä liian pitkät narut. Siinä laukkaa 1, 2, 3. Ajattele koko ajan laukan taktia. 1, 2, 3. Sen pitää pyöriä. Ja pitää tuntea sellaiset laukkaa teidän alla, eikä me jotain epämääräistä vauhtia, jotain epämääräistä askellajia, vaan ajatelkaa koko ajan. 1, 2, 3. Oikein sattu. Oikein Jenni. Hyvin Riina. Jes, Sirpa. Ja oikein Klaus. Hienot laukat. Nyt jättä, Kirsi, jatka. Ja laukka. Se pääsee vähän pitkäksi niissä nostoissa. Kirsi ei pidä huoli, että vähän lyhennä sitä taas korjaa sen laukan. Et se ei oo pitkänä menossa. Ja hei, menkää vaan niitten kulmien sisäpuolelta. Eli ei kaadeta kulmatyssiä, vaan nyt sai oikasta niiden sisäpuolelta, silloin niitä ei tarvitse kaataa. Vielä pieni pätkä laukan pyöritys, kaikki pitää vielä hetken laukasta, Anna Riina mennään. Klaus ajattelee niitä puolipidätteitä, sulppama.